Hei, olen Sanna Lipkin, tutkija tohtori Oulun yliopistosta. Tämän videoblogin teemana ovat tunteet ja kuolema 1600-1800-luvulla. Ensimmäinen asia, mikä näihin liittyen tulee ymmärtää, on se, että maailma oli tuohon aikaan hyvin erilainen. Monet nykyaikana jo taltutetut kulkutaudit olivat silloin vielä tappavan vaarallisia, ja lapset olivat erityisen suuressa vaarassa tautiepidemioiden riivatessa maata. Itse asiassa melkein joka toinen lapsi kuoli ennen kuin hän ehti täyttää 4 vuotta. Oulun kaupunki esimerkiksi oli 1700-luvulla alle 1000 asukkaan kaupunki. Lapsia tuon kokoisessa kaupungissa syntyi keskimäärin noin 90 vuodessa. Näistä lähestulkoon puolet kuoli ennen 4 vuoden ikää. Tautien ja muiden kuolinsöiden iskiessä kyntensä erityisesti lapsiin saatettiinkin Oulussa viettää 1700-luvulla keskimäärin 20–50 lapsen hautajaiset vuodessa. Vuoden kerralle tasaisesti laskettuna se tarkoitti, että lapsia haudattiin vähintään joka toinen viikko, pahimpina aikoina jopa viikoittain. Vertailun vuoksi nykyaikana Suomessa alle 5-vuotiaiden lapsikuolleisuus on keskimäärin 0,3%. Kuolema oli läsnä jokapäiväisessä elämässä, mutta miten ihmiset käsittelivät tunteitaan? Miten he tunsivat? Miten vanhemmat suhtautuivat siihen, että monet heidän lapsistaan kuolivat? Tunteet ovat henkilökohtaisia. Tunne on kuitenkin myös sosiaalinen ilmiö, ja siksi tunteet ilmenevät eri kulttuureissa ja eri aikoina eri tavoin. Koska menneisyyden maailma oli hyvin toisenlainen kuin se, jossa elämme nykyään, käsitykset kuolemasta ja kuolleista olivat erilaisia kuin meidän käsityksemme kuolemasta ja kuolleista. Myös tunteiden käsittely ja ilmenemistavat olivat erilaisia. Arkeologina tutkin menneisyyden materiaalista kulttuuria, eli sitä, mitä esineitä ja tavaroita on jäänyt jäljelle maan oveen. Myös kirkkojen sisällä olevat vanhat esineet ovat arkeologin kiinnostuksen kohteena. Me Kirkko-, tila- ja muistoprojektissa tutkimme myös kirkkojen lattioiden alaisia hautoja. Meitä kiinnostaa, millaisia aistikokemuksia ja tunteita hautaan valmistelu, hautajaiset ja vainajien läsnäolo kirkkojen lattioiden alla on voinut herättää pohjoissuomalaisissa 1600-1800-luvulla eläneissä ihmisissä. Ja miten nämä tunteet ja elämykset ovat muodostuneet muistoiksi. Ennen vainajan pukemisesta vastasi useimmiten naispuolinen naapuri, joskus sukulaiset. Hän tunsi vainajan henkilökohtaisesti. Tiesi, millainen ihminen tämä oli ollut. Tilanne on siis ollut tyystin erilainen kuin nykyisin, kun pukeminen huolehditaan hautaustoimiston puolesta. Kuolema on paljon kauempana meidän arkipäivässämme kuin mitä se ennen oli. Saara Wacklin oli oululainen tyttökoulun opettaja, joka julkaisi 1840-luvulla 100 muistelmaa Pohjois-Pohjanmaalta. Hän kertoo, että nuorilla tytöillä ja pojilla oli harvoin mahdollisuus tavata toisiaan keskenään. Yksi tällainen tilaisuus tarjoutui silloin, kun jonkun nuoren tytön kummilapsi kuoli ja tämä neitsytkummi järjesti tilaisuuden, jossa valmistettiin hautakoristeita, vaatteita, seppeleitä, silkkikukkia, tyllillä ja pitsillä koristeltuja hautakaapuja. Nuoret valvoivat yön yli ja sitoivat seppeleitä. Nämä tilaisuudet eivät olleet kuitenkaan surullisia, eikä niissä ajateltu kuolemaa. Niissä lörpöteltiin ja naurettiin, ihastuttiin. Näiden tilaisuuksien jälkeen saatettiin jopa sopia hääpäivästä. Tämä Wacklinin kuvaama tilaisuus oli keino säädellä tunteita, joita syntyy siitä, että moni lapsi kuoli ennen 3–4 vuoden ikää. Tilaisuuteen liittyy paljon puhtauden symboliikkaa, samaa symboliikkaa, jota 1700-luvun lopusta lähtien alettiin liittää myös lapsuuteen. Puhtaudesta ja viattomuudesta kertovat valkoiset vaatteet, kukat sekä neitsytkummi, joka järjestää tilaisuuden. Nauru, loruilu ja käsin tekeminen ovat luoneet tilaisuudesta rennon ja on ehkä osaltaan edesauttanut nuoria ymmärtämään omien sisarustensa
kummilastensa ja tulevien omien lastensa kuolemaa. Ajatus oli, että murheesta huolimatta elämän on jatkuttava. Tilaisuus on siis ollut positiivinen tapa kanavoida, hallita ja käsitellä tunteita. Tietynlaisena tavallisuudesta poikkeavana tilanteena tilaisuudessa on puhjennut mahdollisesti myös rakastumisen tunnetta. Haudoista löytyviin koristeisiin on siis liittynyt monenlaisia tunteita. Menetystä, surua, uuden toivoa, murheellista ja uutta odottavaa rakkautta, iloa ja tekemisestä ja antamisesta tulevaa mielihyvää. Nämä Neitsyt kummien järjestämät tilaisuudet ovat olleet todennäköisesti keinoja, joilla kuolemaan liittyviä epävarmuuden tunteita on kontrolloitu.